hyvät naiset ja herrat, kärpäkaudella 2010-2011. 31 Petri Koivisto. 33 Tomi Karhunen. 3 Vladimir Sisa. 4 Antti Kylönen. 5 Atte Ohtama. 6 Ilkka Mikkola. 11 Kimmo Koskenkorva. 13 Julius Juttila. 15 Veikko Karppinen. 17 Kristian Kuusela. 18 Mikko Alikoski. 19 Juho Keränen. 20 Jonathan Hedström. 21 Tomi Stola. 22 Minna Salomäki. 23 Joonas Keppainen. 25 Juho Jokinen. 26 Mikko Lehtonen. 27 Joonas Nöpskoi. 28 Mikko Niemelä. 29 Joni Liljeblad. 30 Joonas Komulainen. 71 Marko Luomala. Ja 84 Kamil Krebs. Tervetuloa myös Oulu-lehtiin illan otteluun.